Mhm. Joo. No niin, jatketaan taas. Mikrofoni jäi nenään kiinni. Joo. Oikeesti kiva nää kun ulkona on nää lohikäärmeet ja sudet. Ja sudet ei oo vaarallisia eikä ne ihmisetkään jopa lohikäärmeet. Ne vasta onkin sitten kivoja, joo. Ne pitäisi olla nyt sitten tosissaankin kierrätää täältä, kun mä tänne nyt tulin. Ja tuoltahan se kammotus tulee. Nyt mulla ois matkana määränpäänä toi. Itse en kyllä fast travelia käytä, koska on sen hauskempi juosta karkuunkin ja kaikkea mahdollista. Jaa. Et voi ottaa, en mä oo sinne fastina menossakaan, vaan lokaation. Tolle tielle matkaa me nyt ei tonne. Jaha. Hop, pistä keikkaa ja sit juostaa niin perkeleesti. Mä tänne haluan jäädä. Oh, se tais... Fuck that fucking motherfucker! Run away! Jaha. Kuolin, en ehtinyt edes painamaan, että olisin saanut edes helttiä. Vitun mulkku oikeesti. Voinus himaa. Mene mökkiis häpeämää. Fuck you! No huh. Saatana tietokone kun tilttaa. No kumminkin täällä jossain pohjalla vielä täältä lähtee. Molemmat lärviä karkuun. Karkuun tältä alueelta. Karkuun! Saatana kojotti juoksee mun perästä. Ui vittu, mä etin toisen päkkään. Take that. Ai. Oh. Miksen juoksisi karkuun? Kysypä vaan. Miksen? Taistelisitko itte? Tuommoista hirmuista lohikäärmettä vastaan. Et. Sori. Mä tuon teille tänne lohikäärmeen. No niinpä just do something, vittu. Ei saatana, ei antanut taaskaan ottaa helttiä. Vihaa lohikäärmeet. Kyllä vittis TGMää taas ja taas tappaa yhtä loharia. Kai se on pakko. Tästä ei tästä kohdasta taas pääse muuten. Tehdään vanha-aikaisesti. Noin. No niin. Kaheli. Sinähän monta miakkaa valitsit. No niin just ketä on. Tapetaan täällä.
Get down again. No lähde nyt vielä karkuun, niin kaikki on hyvin. Tule alas. Älä